Moi! Tervetuloa takaisin Kauneustuben kanavalle. Mä ajattelin teille esitellä tänään Essien muutaman uuden kokoelman tälle kesälle. Eli tässä on Essien Spring 2016 kokoelma. Aivan ihania sävyjä. Niin kuin näette, niin tässä on tää aivan ihana Lounge Lover pääosassa. Täällä on tosi mahtavia sävyjä. Mun täytyy sanoa, koska me olemme hyvin rehellisiä täällä, niin nämä näyttää vaaleammilta kuin mitä täällä näkyy. Ja tää, minkä takia nämä näyttää vaaleammilta, mä kerron teille kohta. Mut ensin käydään läpi näitä Essien Spring Collection 2016 kynsilakkoja swatcheina. Eli otetaan ensin High Class Affair. Sitten meillä on tämä kokoelman tähti, eli Lounge Lover. Sitten meillä on Sunshine State of Mind. Sitten meillä on Off Tropic. Sitten meillä on Poolside Service. Ja sitten meillä on Shades On. Ja nämä on tässä nyt siinä järjestyksessä, kuin laitetaan teet nyt kauniisti siihen noin. Eli nämä kaverit on siinä järjestyksessä, kuin ne näkyy tässä swatcheissa. Tosiaan tämä on High Class Affair. High Class Affair on nude. Se on hyvin persikkainen nude. Näyttää kynsille todella todella kaunilta. Sitten meillä on Lounge Lover. Ja Lounge Lover on hyvin tommonen korallinen pinkki. Näyttää kanssa tosi freesiltä kynsillä. Sitten, koska jokaisessa kokoelmassa on pakko olla näyttävästi punaista, niin tämä Sunshine State of Mind on tämmöinen tiiliskivi punainen, eli siinä on nätisti kirkkautta, mutta siinä on sitten myös sitä sellaista oranssisuutta, mikä tekee siitä todella raikkaan värin. Ja tämä on yksi tämän kesän ihanimmista semmoiseen viidakkoluukkiin menevistä sävyistä. Sitten meillä on Off Tropic. Ja Off Tropic, tässä on kaksi kerrosta. Ensimmäisellä kerroksella Off Tropic on hyvin semmoinen, se ei ole täysin peittävä, eli siinä on semmoista vetisyyttä. Yksikin kerros mun mielestä näytti ihanalta, mutta se on koska mä tykkään sellaisesta ehkä hieman epätasainen, mutta liukuva väri. Tosi, tosi kaunis ja niin upea tähän safari- ja viidakkoluukkiin. Sitten meillä on Poolside Service, jota mä äskenkin ihastelin suureen ääneen. Aivan mahtava murrettu sininen, missä on pikkasen sitä semmoista niin kuin harmahtavuutta, pikkasen vihertävyyttä. Todella upea väri. Sitten meillä on Shades On, joka on niin kuin nätti liila. Ja nämä on kaikki tosiaan tämmöisen creamy, maitomaisen lopputuloksen omaavia nämä värit. Mä olen myöskin tehnyt tähän tommosen lakkauksen, missä yhdistyy kolme mun tästä joukosta aika lailla lemppariväriä. Eli mä käytin pohjalle Poolside Servicea, täyspohjallinen, ja sen jälkeen mä vedin tällä Lounge Loverilla puolet kynnestä, jonka jälkeen laitettiin High Class Affairilla kolmio tonne kynnen huippuun. Ja sit mä laitoin tosiaan tohon päälle tätä Essien Second Shine Round, eli päällyslakka, kuten huomaatte, tekee näistä sävyistä vaaleammat. Eli jos te katsotte niitä mainoskuvia ja tällaisia, että
nämä näyttää mun kynsillä paljon, paljon tummemmilta, niin tsekatkaapa ero. Eli nyt mä teen sillä tavalla, että mä näytän teille, mitä me saadaan aikaan sillä, että me laitetaan siihen päälle kirkas lakka. Sanotaan silleen, että mä tykkään ehkä itse käyttää enemmän sitä gelsetteriä, mutta mä ajattelin, koska sitä on hyvin hyvin vähän mulla enää jäljellä, mikä on aivan kauheata, niin mä käytän tota toista. Eli nyt kun näitä katsotaan, niin toivottavasti tää näkyy kameralle myös. Eli valo heijastuu eri tavalla noista, missä on pistetty päälle lakka. Eli se valo heijastuu enemmän, mikä tekee siitä vaaleamman näköisen. Ja tässä oli tosiaan meidän aivan mahtava Spring Collection.